Tuli sieltä kauimmaisesta pikkupiimeestä huoneesta. Se tuonne mitä tuli. Ah, joo, se tipahti. Okei, hyvä. Vittu, oli kauemmainen rakka. Siellä on siellä. Kaatu seinä. Mä luulen muuten, että sä osuit muhunkin. Mä nostan sen pystyyn. Tippunut. Seinä kaatu. Joo, siihen ei voi nojata. Ei kun anna se. Noin. Nyt on hyvä. Joo. Päivä. Mä tipuin. Mistä ampuu? Katokaisu. No tuossa. Yksi pois. No osuma. Joo. Yksi pois tuolta. Saitko sen lipu? Saitte tietenkin. Siinä. Joo, mä tiedän. Tippukko. Ei näkään vielä. Tippusko? Tuossa oli yksi siinä takaa. Siinä sivuhuoneessa oli sit. Vaara tuolla sivuhuoneessa tuolla, yksi se kontin takaa vielä kans. Onko se iso vihu vai? On. Vai saiks sä Jarkko se? En. Ok. Kontin takaa yksi. Kontilt pois. Joo.
Joo, okei. Okay. Jäi lyhyeksi, mulla on kilpi välissä. Eikö siinä kilvessä ole ketään? Ei, mä olen siinä takava. Sitten mä ymmärrän. Asu! Tarvitsi mennä vaan porukaan. Tuolla huoneessa oli yksi. Saisiko kravaatti? On. Mutta sä saat tosta heitet pistää tonne tuonne. Koita heittää tosta kilven yli tonne, niin kuin tonne noin. Mitä sinä porukaa? Vitussa se. Se tulee tuolta. Tee. Siinä on huolta, että pääsee heittää kun on pystytty. Ei tos pysty, on mut tosta heitettä yli vaan. Kato, mä katson tää tänne. Heitä siitä yli sinne, koita saada sen kauan. Ei vielä. Ei mennyt tuohon, se on katso siellä tuohon kasvuhuoneessa. Kuusti odota. Ai mun. Siinä oli se ampuva puoli. Okei. Okay. Täytyy tota... Ahaa, tuo tippu. Nyt kilpi käteen ja sit mennään. Hei, kilpi käteen ja nyt mennään. Minne päin? Koita suojaa tota ovea tosta ensimmäisenä. Sit sä lähet tonne päin. Mä tuun perään. No niin, menos vaan. Suojaa silleen, noin, hyvä, liikku. Saat pois. Ota naatin. Joo, ota vaan. Eteenpäin vaan. Meidän täytyy, valita järjestyksessä. Me ei voida ottaa tuota punaista vielä, kun niistä meillä ei ole sinistä vielä. Kato vaan sieltä. Ottakaa pihalta haltuun!